Četrnaest. Neljätoista. Boje. Värejä. Snijeg je bijel. Lumi on valkoinen. Sunce je žuto. Aurinko on keltainen. Naranča je narančasta. Appelsiini on oranssi. Trešnja je crvena. Kirsikka on punainen. Nebo je plavo. Taivas on sininen. Trava je zelena. Ruoho on vihreää. Zemlja je smeđa. Multa on ruskea. Oblaci su sivi. Pilvi on harmaa. Gume su crne. Renkaat ovat mustia. Koje boje je snijeg? Bijele. Minkä värinen lumi on? Valkoinen. Koje boje je sunce? Žute. Minkä värinen aurinko on? Keltainen. Koje boje je naranča? Narančaste. Minkä värinen appelsiini on? Oranssi. Koje boje je trešnja? Crvene. Minkä värinen kirsikka on? Punainen. Koje boje je nebo? Plave. Minkä värinen taivas on? Sininen. Koje boje je trava? Zelene. Minkä väristä ruoho on? Vihreää. Koje boje je zemlja? Smeđe. Minkä väristä multa on? Ruskeaa. Koje boje su oblaci? Sive. Minkä värinen pilvi on? Harmaa. Koje boje su gume? Crne. Minkä väristä multa on? Mustaa.